Tikkurilafestareilla yksi odotetumpia esiintyjä, Antti Tuisku. Miten on kesä mennyt? Kiitos hyvin. Ollut aika vauhdikasta ja railakasta. Ei voi valittaa. Ja kun mä oon katsonut sun päivityksiä, niin tuntuu, että sulla on koko ajan niin kuin tulee niin kuin aina yksi isompi keikka kuin mikä se aikaisempi oli. Et nyt oli elämäni veto ja sitten seuraavalla taas tuli uusi elämäni veto. Että miten tästä voi enää paremmaksi pistää? Niin, en tiedä oikein itsekään, että miten tästä voi paremmaksi pistää, mutta jotenkin se on kyllä hienoa, että näiden niin kuin 11 vuoden jälkeen tapahtuu nämä jotenkin siisteimmät asiat. Että musta tuntuu, että kaikki Ruisrokin keikat ja provinssit ja pienempien paikkakuntienkin keikat. Meillä oli eilen Savitaipaleella ihan täys tupa ja siis siellä niin kuin meidän miksauspöytä niin kuin pomppi siellä, kun ihmiset hyppii ja pomppi siellä parketilla. Mutta niin se, että pääsee kokemaan tämmöisiä asioita näiden vuosien jälkeen, niin sitä jotenkin pystyy ehkä arvostaankin paljon enemmän ja paremmin kaikkia juttuja. Että ei voi valittaa, mä oon tosi, tosi onnellinen. Miltä nyt tuntuu, kun miettii sitä petoon irtiaikaa, että mitenhän ihmiset ottaa vastaan, kun nyt on nähnyt, että ei ole mitään hätää? No totta kai siinä tulee semmoinen ylpeä fiilis myöskin siitä, että se oma työ pääsee kuultavaksi ja ihmiset jotenkin on ymmärtänyt sen, mitä me ollaan ajettu sillä takaa. Mutta emme halua niinku liikaa lähteä myöskään miettimään sitä, että me haluamme mennä kuitenkin päivä kerrallaan ja nauttia näistä keikoista. Jokainen keikka on aina vähintään yhtä tärkeää kuin se edellinenkin. Ja esimerkiksi tänään tällä Tikkurila-festivaalilla, niin me oikeasti haluan tarjota tolle porukalle sen päiväiset bileet, että ei mitään järkeä. Sehän me nähdään.